Tervetuloa tähän Ruusuristin sunnuntaitilaisuuteen. Ulkona paistaa kevättalven aurinko ja ehkä me nyt jaksetaan tunti olla täällä sisällä. Tuo äskeinen musiikki toi mieleen lapset. Ja ehkä lapset ei ole vielä ehtineet hankkia niitä rooleja elämässä. Niin, syntyessämme tähän maailmaan meillä on elämän kirjassamme avattuna uusi kirjoittamaton sivu. Olemme ensi vuosina täysin riippuvaisia ympäristöstä ja sen viesteistä siitä, mitä elämä on, kuinka se on elettävä, mitä meiltä odotetaan. Ja mitä suojelumpia ahtaampi ympäristömme on, sitä ahtaammaksi jää myös käsityksemme siitä, mitä voisimme olla ja miksi voisimme tulla. Kuvaava esimerkki tästä on kertomus Gautama Buddhan nuoruudesta. 28-vuotiaana hän vetäytyi mietiskelemään, koska vasta silloin hän näki omin silmin vanhuksen vakavasti sairaan sekä kuolleen ihmisen. Emmekö me omassa kulttuurissamme ole pyrkineet samaan tosiasioiden väistelyyn? Eristämme iäkkäät, sairaat ja kuolleet niin, ettei meidän tarvitse heitä nähdä. Herättävät vain ikävän tunteen elämän lyhyydestä. No, oma ikääntymiseni on tuonut päivän aiheemme persoonallisuudesta vapautumisen kovin läheiseksi. Ikääntyminenhän kaiken kaikkiaan on luopumista, voimien ja kykyjen rappeutumista, tehtävien luovuttamista seuraaville sukupolville ja omien arvojen uudelleen arvioimista. Tunnemme oman avuttomuutemme realiteettien edessä. Olisiko minun iäkkäänä ihmisenä pysyttävä poissa julkisuudesta siksi, ettei minua ole niin mukavaa katsella? Tai että kömpelyyteni ja heikentyneet aistini häiritsevät muita? Vammaisten vaatiessa yhtäläisiä oikeuksia ihmisarvoiseen elämään he kohtaavat ennakkoluuloja ja nihkeitä asenteita. Miltä me itseämme suojelemme erilaisuudelta? Ensimmäisenä elinvuosinamme meihin istutetaan käsitys omasta itsestämme, joka ei välttämättä pidä aivan paikkaansa. Monia aliarvioidaan ja on myös yliodotuksia. Jos tulee vaikeuksia, saamme erityisopetusta ja ulkoista olemustamme korjaillaan sekä terveyskäsitysten mukaiseksi että myös ulkoisesti. Ja tämähän on ahdistamassa aikamme tytöt kummalliseen muottiin, joka tekisi heistä eläviä nukkeja, parveja, ja eiväthän kaikki tähän tietenkään suostu, mutta paineita on. Ja viime vuosina sukupuolisuus sinänsä on kyseenalaistettu sellaisena perinteisenä arvona, joka jakaa ihmisiä. Nuoret tajuavat selvästi, että erilaisuutemme ovat hiuksen hienoja sävyeroja luonteissamme ja taipumuksissamme, ja että kahteen sukupuoleen kasvattaminen ulkoisia rajoituksia käyttämällä vain rajoittaa kehittymistämme. Tosiasia sittenkin on, ettei me ole kovin erilaisia ja kaikki tarvitsevat hyväksyntää vauvaiästä alkaen ja erityisesti juuri elämänsä alkupäivinä. No, kulttuurit yhtenäistyvät näinä aikoina niin, että on samantekevää millä puolella maapalloa elämme. Ainoastaan yhteiskunnallinen asema ja taloudellinen tilanne tekevät elämästä erilaista. Ja mitä silmämme eivät arjessamme näe, sitä ei meille ole. Ja turistimatkailu ei välttämättä avaa silmiämme, saattaa jopa pahentaa tilannetta. Itsetuntemusta etsiessämme elämäntehtävä on tärkeä ja tässä tulee mieleeni näyttelijän ammatinharjoittajat. Hehän tietoisesti pyrkivät olemaan joku muu jossain muualla. Roolihenkilön sisäinen elämä ja haasteet on tutkittava läpikotaisin ja löydettävä omasta itsestään vastaavuudet, kuinka tulkita näitä tuntoja. Ja roolin vetäminen on väsyttävää,
jos ei rennosti voi olla oma itsensä. Oma maailman kuulu koululaitoksemme on siirtymässä pelimaailmaan. Roolipelithän ovat olleet jo kauan suosittuja. Vapaa opetustapa on poistanut pulpetit, omaa luokkaa ei ole, vaelletaan ryhmästä toiseen ja tietopelit kuuluvat opetussuunnitelmaan. Lapset ovat eksyksissä roolipalloiden keskellä. Mehän olemme jokainen jo nyt jotain. Jotain synnynnäistä viisautta, tahtoa ja pyrkimystä meissä kaikissa on ja se riittää. Ei tarvitse tulla miksikään tietynlaiseksi. Me olemme jo sitä, kun olemme ihmisiä. Mitä sinua inspiroi, on oma näkemystäsi, joka vaatii toteutumistaan. Meissä on anneksia kaikkeen. Jo yhdessä elämässä ehdimme olla monena. Lapsena, vanhempana, isovanhempana, terveenä, sairaana, oppilaana, toisia opettamassa, auttajina, autettavina, vaikuttajina, ulkopuolisina, vahvoina, heikkoina. Nekin kaikki ovat rooleja, väliaikaisia, usein omia valintoja, mutta emme saa ripustautua niihin, vaikka toiset väittävät meidän olevan tietynlaisia. Itse tiedämme parhaiten, että olemme myös muuta. Ja miksi vetää roolia, kun voimme etsiä sisältämme henkisen ankkurimme, olla sellaisia kuin nyt olemme ja tehdä se, minkä voimme sen asian hyväksi, jota sillä hetkellä pidämme tärkeänä. Hänen pyyteensä Dalai Lama on selittänyt buddhalaisia käsitteitä, kuten bodhicittan voima. Siihen kuuluvat oivaltava mieli ja rakastava myötätunto. Niiden avulla vapaudumme kaikista rajoituksista, joita elämässä kohtaamme. Persoonallisuus on muuttuva, ohimenevä harha. Buddhalaisuus ei arvosta persoonallisuutta, koska tietää sen katoavaisuuden. Ikuinen ihminen on meissä kaikissa sama. Meidän vain on opittava tuntemaan sen ja toteuttamaan sen kykyjä. Ja buddhismin jalo 8-kertainen tie neuvoo erottamaan todellisen epätodellisesta. Ja siinäpä on nykyihmiselle haastetta kerrakseen. Arvomaailma saattaa täysin muuttua, kun näkee kaikkien illusioiden läpi ja näkee totuuden. Länsimaisessa ajattelussa korostuu itsensä kehittäminen, kilpailu ja voitontavoittelu. Jopa henkiset suunnat ovat altistuneet tälle egoa korostavalle ja vahvistavalle kilpailulle. Onko tarkoitus asettua toisten yläpuolelle, arvioida kanssaihmisiä ja heidän elämäntapaansa? Eikö pitänyt voittaa itsensä? Missä koulutetaan myötätuntoa, toisten kuuntelemista ja oman aikansa antamista ilman korvausta niille, jotka kaipaavat tukea? Suomalaisethan olivat kansa, joka vaikeni kahdella kielellä. No nyt kommunikaatio käydään tekstiviesteillä. Liikkeestä ulos astuessamme emme sano kiitoksen sanoja, vaan painamme vihreää nappia ja joskus myös punaista. Miten annamme omassa arkipäivässämme henkiselle tietoisuudellemme mahdollisuuden toteutua? Eihän voi olla niin, että kauniit ajatuksemme eivät koskaan toteudu arkipäivässä. Onhan upeaa mietiskellä hyvyyden ja oikeudenmukaisuuden olemusta, kun ei sitä tarvitse käytännössä toteuttaa. Keskiajan suuri ajattelija, mestari Eckhart neuvoi. Tuntemisen ehtona on samankaltaisuus tuntevan ja tunnettavan välillä.
Tietoisuus ei supistu ulkoiseen olemukseen, vaan sen ymmärtämiseen, että elämä on meille kaikille yhteinen, ei erillinen. Jumalankin kohtaamme hänen ilmennyksessään toisessa ihmisessä. Ehkä vasta elämän päättyessä huomaat, mikä oli todellinen läksysi, syy, jonka takia tänne synnyit. Ja tässä ajassa on kuitenkin jokin opetus meille kaikille, voisi sanoa yhteinen tehtävä, yhteinen karma. Emme ratkaise sitä yksin, vaan kaikki yhdessä. Liian usein kannamme menneisyyden taakkaa. Tämä hetki, kun nyt puhun, on jo menneisyyttä. Menneisyys ei ole varjo, joka estää näkemystä selvästi. Se on kokemusten tuomaa pelkoa, epäuskoa, epätoivoa. Runoilija sanoi, mikä pitää tähdet radallaan? Pelkkä luottamus. Ja uskoakin suuremmin on uskallus. Maailmankaikkeudessa planeetat oman vetovoimansa avulla vaikuttavat toisiinsa. Ja niin mekin teemme. Miksi emme siis luottaisi toisiimme, kun luomme yhteistä kohtaloakin? Usko ja luottamus ovat hyviä olemassa, mutta uskallus astua askel pidemmälle, etsiä löytöjä tuntemattomasta, muuttua itsekin. Se on maailmankaikkeudenkin idea. Uudet yhdistelmät, uudet muodot. Tieteessä on suuria keksintöjä syntynyt sattumalta, vahingossa, erehdyksessä, kun ei vanhaa kaavaa ole noudatettu. Luonto kehittää uusia yhdistelmiä ja hylkää vanhoja, jotka eivät ole elinkelpoisia. Ja kaikessa on kuitenkin oma sisäiset lakinsa. Kuntoutujalta odotetaan, että hän pyrkii ylittämään rajojaan, ponnistamaan vielä hiukan. Ja näin meistä löytyy käyttämättömiä resursseja, kun motiivi on hyvä. Itsensä ylittäminen ei välttämättä edistä henkistä hyvinvointia. 40 päivän paasto ei sinänsä voi olla elämäntarkoitus. Vuorelle kiipeäminen tuntuu silti itsensä voittamiselta, fyysisesti ja henkisesti. Kehitämme älyä koulusivistyksen avulla ja tahdonvoimaamme itsekurilla ja askeisilla. Ne eivät takaa henkistä kehitystä. Kuvitelmat ja ajatusrakennelmat aiheuttavat takertumista käsityksiin, jotka estävät uudistumista. Kärsimys johtuu onnen ja palkkion tavoittelusta. Sen voi ohittaa hetkellisenä tunnetilana. Ei tarvitse ryhtyä marttyyriksi. Löydettävissä on tekemisen ilo ja rakkaus. No, Angelius Silesius sanoi, käsitän jäisyyden olevan itsessäni ja itseni siinä. Hiljaisuuden ääni -nimisessä kirjassa sanotaan, se mikä on luomatonta asuu sinussa. Kaikki on nykyhetkeä, ei menneisyyttä, ei tulevaisuutta, tartu hetkeen. Elämän tarkoitusta täyttäessämme alamme elää Jumalassa, kuten uskovat sanovat. Käytännössähän se on velvollisuuksien täyttämistä ihmisenä ja lähimmäisenä. Mestari Eckhart sanoi, missä Jumala löytää oman tahtonsa. Siihen hän koko olemuksellaan yhdistyy. Ja jatkaa, jos henki seisoo vapaana maailmasta luopuessa, se pakottaa Jumalan ilmestymään. Erilaiset käsitykset Jumalasta ovatkin yksi muotoihin takertumisen malliesimerkki. Olen saanut apua etsinnässäni yhdestä maailman vanhimmista jooga-filosofiaa selvittävistä pyhistä kirjoista,
hindujen upanisaadit. Ja tässä teille muutamia lainauksia. Jos ihminen näkee kaikki elävät olennot ikään kuin ne olisivat hänen omassa ruumiissaan, jos hän tuntee niiden ilot ja surut itsessään ja havaitsee samankaikkiallisen hengen kaikissa olioissa, silloin ei kenenkään tarvitse suojella itseään muita vastaan. Pelkkä tietäminen ei riitä, jotta päästäisiin irti harhakuvien tiheytystä. Kuvitelmat syntyvät kiintymyksistä, takertumisista. Miten irrottaa mieli materiasta, sitä sanotaan joogaksi. Ihminen saavuttaa vapautuksen kaikista maailman harhakuvista tutkistelun ja toistuvan mietiskelyn avulla. Silloin hän ymmärtää jumaluuden, aineen ja sielun luonteen. Minä olen Jumala johtaa ylimielisyyteen. Filosofian oppiminen ilman itsekuvia on vaarallisempaa kuin rituaalien harjoittaminen ilman tietoa. Valaistus tulee irrottautumisen mukana, ei oppimisen. Ja kaiken syy on kaikessa, myös sinussa. Nämä kaikki lainaukset ovat upanisaadeista Intiassa tuhansia vuosia sitten talletetuista opetuksista. Ja ne todistavat mielestäni ihmiskunnan yhteisen henkisen tiedon, yhteisen uskonnon olemassaolosta. Ja sitä ovat kaikki aikakaudet tulkineet omalla tavallaan. Tieto on sama, vaikka me muokkaamme sen tuntemattomaksi muotomenoillamme. Kaikkien aikojen mystikot ovat pyrkineet vapautumaan liiallisista muotojen kahleista. Mutta heidän ankara pyrkimyksensä on sitten herästänyt vastustusta. Emmehän voi asettaa vaatimuksia toisille, vain itsellemme. Ja se, mikä tervehdyttää toisen, voi sairastuttaa toisen. Ja mikä on toiselle liikaa, on toiselle liian vähän. Voimme huolestua ilmastonmuutoksista, sairausepidemioista, luonnonmullistuksista, mutta voimmeko sanoa hallitsevamme niitä tai edes ymmärtävämme, mistä ne johtuvat? Tiede on sentään nöyrä luontoa tutkiessaan ja niin myös joogi itsetuntemuksessa edistyessään. No joudumme kysymään, mitä on olla oma itsensä. Esimerkiksi tarkoitusperäni ovat hyvät, olen rauhan aatteen kannattaja. Krishnamurti sanoi tällaiselle kuulijalle, lakkaa olemasta sodan syy. Sinä et ole maailmassa, maailma on sinussa. Ihmiskunnan valistajat puhuvat nykyään varjominnasta, pimeästä puolesta, meiltä häpeämme. Siihen kuuluu syyllisyyttä. Siksi etsimme syyllisiä ja tuomitsemme toisia. Ylemmyyden tuntoa, koppavuutta, vihaa, puolustautumista, tunnemme omat heikkoutemme. Idealisointi, palvonnan tarve osoittaa, ettemme usko itsemme. Mustasukkaisuus on omaa riittämättömyyden tunnetta. Ja kaikki pelot ja vainoharhaisuudet. Sitä samaa, emme ole löytäneet sisäistä itseämme, tai emme ainakaan usko sen mahdollisuuksiin. Ihallessamme jotain henkilöä, hän edustaa ominaisuuksia, joita itseltämme puuttuu. Mitä on eheys? Tuntea itsensä kokonaiseksi, sehän olisi onnea. Tyytyväisyyttä elämän antaviin mahdollisuuksiin. Varjominänsä menneisyytensä hyväksyminen kokemuksena auttaa pelkojen poistumiseen. Menneisyys ei ole häpeä, vaan rikkaus. Ja kun hyväksymme virheemme, hyväksymme ne myös toisissamme. Ja vääränlainen täydellisyyden tavoittelu käy mahdottomaksi,
Emme ole yksin aiheuttaneet onnettomuuksia ja virhearviointeja. Usein olosuhteet pakottivat siihen. No, ajatelkaapa tilanteita sodan aikana. Ehkä nykyinen viestintä, joka vielä tulee paljon kehittymään, poistaa tätä erillisen minuuden harhaa, että ulkoinen erilaisuus ei tarkoita, että erilaisuus olisi myös sisäistä. Me olemme logos luojajoukko, ja se, mitä luomme, ei aina ole hyvää, ja siksi on liioiteltua uskoa olevansa Jumala. Jumalahan on hyvyys. Mutta joku nasarealainen sanoi, että olemme jumaluuden lapsia, koska hänkin tunsi olevansa. Ja hän toivoi, että mekin oppisimme niin tuntemaan ja elämään. Kvanttifysiikka todistaa tiedon leviävän ajasta ja paikasta riippumatta. Kaikki kokonaisuuden osat jakavatkin tietoa keskenään, niin tekee kasvi ja eläinkunta. Ne kertovat toisilleen vaaroista, vaan me ihmiset emme osaa osallistua tähän yleiseen kommunikaatioon, koska elämme erillisyyden harhassa, oman pikkupersonaalisuutemme lumoissa. Ja on siis näkymätön maailma, jossa viestit liikkuvat. Se on positiivisesti latautunut, täynnä rakkautta, elämän iloa, yhteenkuuluvuutta, intuitiota, luovuutta ja toisen kunnioitusta. Ja siinä maailmassa ei tarvitse valita hyvän ja pahan välillä. Jotain sellaista on eheys, olemassaolon hyväksyminen sellaisena kuin se meille näyttäytyy. Ikuiset ajatukset, joita tässä lainasin, olivat syntyneet seuraavilla aikakausilla. Krishnamurti, eli vuosina 1895-1986, Immanuel Kant vuosina 1724-1804, Amelius Silesius, eli vuosina 1600-luvulla, mestari Eckhart 1200-luvulla, Bhagavad Gita vuosilta 400-100 ennen ajanlaskun alkua. Upanishadit arvioidaan kootuksi 10 000 tai 20 000 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Nämä kaikki tiedemiesten likiarvioita. Ja Dalai Lama elää joukossamme edelleen, myötätunnon ruumiillistumana. Samoin itämaisen filosofian opettaja Deepak Chopra, jonka ajatuksia eheytymisestä ja varjominaista lainasi. Olen puhunut kovin vanhoista uskonnollisista käsityksistä aikojen viisaudesta, osoittaakseni, että ihmiskunnan läksy on aina ollut sama. Nykyihminen saattaa olla herkempi ja sitten opettelee hallitsemaan itseään ja toteuttamaan parhaan ymmärryksensä mukaan. Mielen hillitseminen ja oman ajatuselämän tarkkailu taito kehittyy parhaiten arkielämässä. Kaikkien ei ole pakko paita Himalajalle saadakseen otteen sisäisestä maailmastaan. Sen voi tehdä tässä ja nyt. Filosofi Immanuel Kant oli kuuluisa siitä, ettei hän koskaan poistunut kotikaupungistaan. No silti hän piti siellä muun muassa maantieteellisiä luentoja. Hänellä oli maailmankaikkeudenlaista sama käsitys kuin enkeleillä jouluyönä. Ihmisillä hyvä tahto. Ja kauneudesta hän sanoi, että se on mielentila. Mietiskelemällä voimme löytää niitä yhteisiä ajatuksia, jotka liikkuvat ajasta ja paikasta riippumattomana ja herättelevät sieluja jakamaan yhteisiä kokemuksia. Mitä tahdomme toteuttaa, siihen tarvitaan sisäisen itsemme ohjausta. Ja se, mikä on aitoa, ei koskaan lakkaa olemasta.
Henkinen tajunta on kaikkialla läsnä puhtaana ja rajattomana. Sama kude meissä on kuin unelmissa, ja unta vain on lyhyt elämämme, sanoi Shakespeare kesällön unelmassa. Mitä lyhyessä elämässä ehdimme toteuttaa, on vain pisara meressä. Ulkoinen muoto tai velvollisuuksien täyttämä elämä ei kuitenkaan estä henkistä vapautta. Ja persoonallisuudesta vapautuminen onnistuu lopullisesti vasta silloin, kun nykyinen elämämme täällä päättyy. Luonto ja ihmisen sielullinen ja henkinen rakenne hoitavat sen. Useimmille meistä se alkaa menneen elämän kertaamisella ja uskontojen kuvaama paratiisi on paljolti sitä toteutumattomien toiveittemme ja pyrkimystemme täydellistämistä. Tällaiseksi olisimme elämämme halunneet. Tähän pyrimme. Realistit, jotka kieltäytyvät kuvittelemasta taivastilaa, ovat tavallaan hetkin oikeassa. Unelmien haavemaailmastakin on luovuttava ja kaikki mennyt on pyyhittävä pois. Tulee tilinpäätöksen aika. Voitot ja tappiot on nollattava ja jatkettava eteenpäin puhtaalta pöydältä. Suuren elämän eteen on astuttava riisuttuna, paljaana sieluna. Tässä olen, tee minusta mitä haluat. Kuvittelen, että silloin suuri elämä näyttää suunnitelmansa ja saan olla osa ikuisuutta. Tällaiseksi kuvittelen tulevaa koitosta. Saattaahan se olla hyvinkin toisenlainen ja omien käsitystensä ja kuvitelmiensa viisumista voi harjoitella jo nyt. Kaikkea työtä ei tarvitse jättää viimeisille hetkille. Kiitoksia.